Rock and roll! Joka reineessä Elisabella istuu.
olemme Johannes Pitkänen kaverit ja aivan mahtavaa, kun olette tulleet näin sankoin joukkoon tänne ja pidetään hyvät bileet. Bassosoolo! Ei meidän basisti osaa ainakaan vielä, se on tarpeeksi kännissä. Juha! Pikku hiljaa. Rumpusoolo! Ei hänkään osaa, hänkään ei tarpeeksi kännissä. Jumala, kitarasoolo! Ei, minäkään osaa, koska minäkään ei ole kännissä. Yeah.
Tämä kappale, jos heittäisi tuonne seinälle, niin se ainakin pysyisi siellä, kun se on niin sirppi. Tässä käytetään tremolo-efektiä tuomaan lisää hempeä. Thank you.
Kiitos. Kyllä tälläkin suunnalla osataan. Nimittäin punkkaharjoa. Hyvä. Vedetään vielä säkeistä kerran, pojat. Kiitos. Mahtava yleisö. Hieno. On mahtava olla muuten soittamassa täällä Huviniemessä, tämä hyvin legendaarinen paikka. Täällä on kaikki muutkin Suomen ykkösnimet esiintynyt, emme ainoastaan me. Oikein! Ja nimesin tänään tuossa lehtihaastattelussa, kun minusta tehtiin sellainen. Liekko tulee lehtiä. Niin ei teistä mitään. Älä kuten huudatte meidät takaisin. Joo, mutta pari biisiä olisi jäljellä niin tässä setissä ja seuraavaksi soitetaan iskelmää teille. Soittako iskelmää? Varmasti soitetaan. Kohta kuulette. Oh, my God.
käskyjä tottelee nämä käteni. Miksi on kyyde olla jotain? Katsyn ajatellen itseäni, mistä en osaa tarvit. Haluan keinua. Pieni breikki, käyttäkää taloantimia hyväksenne ja käykää myös vessassa.